Tässä on uljaa sorkkahoito menossa. Siinä näytetään lampu laitetaan tonne kynnen taakse, niin nähdään toi, että mistä pitää leikata. Siinä kun on vaaleita, niin kuin näkyy tossa, niin siitä näkee, että mistä pitää leikata se. Ja kun se näkyy tumma alue, niin siitä ei enää sitten saa leikata, että muuten se alkaa vuotaa verta. Meillä tämä homma toimii sillä tavalla, että yksi rapsuttaa uljaa ja sitten toinen operoi saksilla. Puutarhasakset on oikein hyvät. Ja sitten loppuviilaus hiomapaperilla, otetaan terävät kulmat pois. Onko se yksi sorkka vielä ottamatta? Joo. Eli näin meillä tapahtuu sorkkaoperaatio. Helppoa kuin heinänteko.